Hei ja tervetuloa taas seuraamaan Silent uhrautuu. Joo, viime uhrautumisesta on jo aika pitkä aika ja jos te luulette, että se johtuu siitä, että mulla on ideat loppumassa, niin joo, se itse asiassa se pitää paikkansa, koska se niin kuin ne ainekset, joille voin uhrautua, niin loppujen lopuksi niitä niin kuin niitä on kumminkin semmoinen rajattu määrä, että mulla toki ehdotellaan koko ajan kaikkea juttuja. Tellu varastaa show. Niin, mulla ehdotellaan kaikenlaista ja se on niinku tosi kiva tietää, että porukat haluaa oikeesti nähdä tätä. Saatte mut, jotkut niistä on vähän liian tavallisia, kun mä yritän niinku sellaisia, jotka on niinku vähän oudompia, tai niinku kenties tekään ette ole maistanut. Ja niin poispäin, tai niinku, jotka on mulle ainakin ihan vieraita. Yksikin ehdotti mulle, että maista sitruunagrandia. Okei, en oo sitä maistanut, mut mun mielestä se on vähän liian normaali. Mut kiitos silti ehdotuksesta. Kuitenkin olen tullut tänne tänään. Niin, animekon on ohi ja sieltä tuli kaikenlaista ostettu, mut mä en ostanut oikeesti. Mä ostin vain yhden mangapokkarin. Ja sitten ruokaa ja juomaa. Ja siinä Silent uhrautuu tulee peliin. Joo. Elikkä mulla olisi niinkun niin täällä uhrautumistuotteita. Mä en tiedä, kun mulla on näitä tänään paljon, niin mitäs kuinka paljon aikaa tossa nyt mennyt? Onks mä puhunut 2 minuuttia? Joo, 2,5 minuuttia. Aika toki on. Joku mun meni pilanne mennä kohta. Näette sit lopus. Niin mä en tiedä, pitäisikö mun tehdä näin joka ikisellä erillinen video vai kaikki saman syssyn? Jos mä vedän näin kaikki saman syssyn. Aloitetaanko? Pienimmästä aloittaa. Okei, elikkä nyt on ensimmäinen uhrautumisen kohde on Melon Milk Drink. Et mä olin vaan niinku ihan kun mä näin tää, et Melon Milk. Mä ajattelin, et onks joku niinku siis oikeesti niinku sitä niinku melonista jotain niinku maitoa tehnyt, mut en mä sit tiedä, et joo, nyt saa niinku meloni on rinta tai niin läppää heittää siellä, et joo, tottakai. Niin. Mitä hittoa, siis nyt pitää katsoa taas nää ainesosat. Kaikki porukat tykkää, kun mä luen ainesosat, se on jotenkin niinku, niiden mielestä niinku in. Ainekset, vesi, maito, sokeri, melonimehu, 2%. Ja stabilointiaineet, aromi, sallittu väriaine. Onks niinku kiellettyjäkin väriaineet olemassa vai? Kai, en mä tiedä, voi olla. Ja jos te tyydyttää niitä pakkauksessa, maahantuonti Suomessa, Tobeliuksen katu. Avattuna säilyy jääkaapissa. Osamma på svenska. Vatten, mjölk, socker, melonsaft. Stabiliseringsmedel. En mä tiedä, mä osaan ruotsia. Mä oon pahoillani. Mä, no joo, kyllä mä ruotsia osaan, mutta en kovin hyvin. Joo, pidemmittä puhetta. Haluatko Tellu korkata tämän? Tellu! Tuuks tänne? Ei se oo kuinka näyväks tuli se mun polvelistu. Mut joo, tästä. Onks tässä hiilihappoa? Ei vitsi, ei. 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 Tää haisee energiajuomaa. Onks tää energiajuomaa? Voi vittu. Tää on oikeesti ihan energiajuomaa. No. Katotaas ne. Hyi! Aa! Hyi hel... Tää väri.
Siis tää näyttää niinku jolta, niinku likavedeltä. Oh. Voi vitsi. Kattokaa ihan likavedeltä. Te ette näe sitä edes, voi vitsi. Pitäis ottaa erinen, tästä lähtien pitäis ottaa erinen, hei! Niin, erinen lasi, jos mä voin näyttää teille. Niinku tän väriin. Siis, kattokaa. Siis tää näyttää joltain niinku, jos mä oon maalannu jotain, niin sit niinku sieltä likavedeltä. Herranjumala. Mutta vanhoja tapoja kunnioittain juomme silti sain tuhrautua mukista. Hetki, mitä vittu puhuu? No, no. Kippistä. Tää on tosi yllättävä, mutta tää maistuu melonilta. Joo. Tää on hyvä. Tää on parempaa. Niinku, siis tää on onks hämävää, että maistuu niinku... Ei maistu, vaan tuoksuu niinku energiajuomalta. Mutta. Niin. Ei sitten maistukaan. Et tää on niinku... Tää maistuu melonilta. Yllätys! Voi voi. Tämäkin. Suuri pettymys kaikille, kun et vittu soille tykkäisin. Mutta niinku eräskin henkilö, hän tietää kyllä itse kuka hän on, niin hän kommentoi yhteen uhrautumisvideoon, että tämä ei ole mitä haluan. Haluan koko rahan edestä kitumusta ja kärsimystä. Kyllä sitä tulee vielä olemaan, uskokaa. Joo, kuinka on mä oon jo jorissu? No, sovitaanko näin, tehdään tää, että... mä otan nyt nää juomat yks kerrallaan. Joo. Nää on tosiaan vähän mini-jaksoja, mut mä haluan vaan niinku, että tuossa mä, että no niin, nyt pitää niinku... Voi vitsi. Kittaa tää, sit mä oon ihan... Kaikki mennyt sekaisin, niin... Sitten mä ite, että niinku, mitä tää on? Joo. Mitäs nyt tästä vois antaa? Hämäävä tuoksu, mutta silti niinku... Yllättävän meloninen maku. Sanotaan 4/5. Se on niinku ihan jees. Niinku, ok. Joo.